unohtaaks tää? Ei. Mä vahasin tänään mun parran. Missä, mihin me ollaan menossa, Tiia? Me ollaan menossa. Missä se kamera on? Sä katot sinne eteenpäin. Kato, ihan menee väärään. Niin, mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa 40 plus blogit yhteisön kokoontumiseen. Eli eiks meillä ole eka kokoontumisen jo? On. Tää on niin jännää, että mulla on ihan soijapukka. Miksi kaikki kattoo meitä? Me ollaan niin jotenkin pilkkailla tässä. Niin. Ja sitten ehkä liian kauniita. Joo, iho hehkuu kyllä hiestä. Ja näin läheltä otettuna, niin kiiltää. Sanoin, että 40-50-vuotiaat naiset on ihan mielettömän upeita. Ja ainakin tuottaa näin lähikuvaa. Tiia, tässä vaan metsästää kamera. Voisitko sormella osoittaa, missä se on? Tätä. No niin, nyt ehkä vähän niin kuin osu. Niin. Usein käytiin optikolla auttaa. No se on se ongelma tässä, kun ei ole niitä brillejä. Joo, mutta hei.